ja päätössanat lausuu Harri Hyväri. Päätösseurat alkavat. Laulamme virren 176. Virren jälkeen seurapuheen pitää veljemme Ilmari Korhonen Hämeenkyröstä. Virsi 176. kolmiyhteisen Jumalan, Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Rakkaat veljet ja sisaret, olemme siinä
hetkessä koolla, että nämä juhlat päättyvät. Me voimme varmaan todeta kaikki sydämestä se, että meidän on täällä ollut hyvää olla. Olemme saaneet kokea aivan niin kuin Pietari, Johannes ja Jaakob siellä kirkastusvuorella. Herra, tässä meidän on hyvää olla. Olemme saaneet kokea sen, miten Jumala on henkensä kautta ollut siunaamassa nämä seurat. Vaikka ajalliset vaikeudetkin ovat olleet eilisen vesikatkoksen takia. Ajallinen vesi loppui, mutta niin kuin äsken lauloimme, on vettä virtasi täynnä, janoiset siinä juotat. Jumalan veden virrat, ne on vuolana virtaneet täällä, ne on ravinneet, ne on lohduttaneet meitä. Tästä me tuomme kiitoksen taivaan Jumalalle. Me olemme tässä hetkessä, että suuntamme sinne arkielämään, jokainen omaan elämään, eli meillä on jäähyväisten aika. Vapauttajamme, kun hän täällä aikanaan kulki, niin kerran koitti se hetki, että hänen piti jättää omat opetuslapsensa. Me muistamme täältä Johanneksen evankeliumista sen kauniin jäähyväispuheen, minkä Jeesus omilleen piti. Hän ennen kaikkea lohdutti heitä. Saakoon Jumalan sanaa, veljet ja sisaret, meitä tässäkin hetkessä olla lohduttamassa. Luen täältä Johanneksen evankeliumin 14. luvusta, luvun alusta 3 jaetta. Sanat kuuluvat Jeesuksen nimeen. Ja hän sanoi opetuslapsillensa, älköön teidän sydämenne murheellinen olko. Jos te uskotte Jumalan päälle, niin uskokaat myös minun päälleni. Minun isäni huoneessa on monta asuinsijaa. Jos ei niin olisi, niin minä sanoisin teille, minä menen valmistamaan teille sijaa. Ja vaikka minä menen pois valmistamaan teille sijaa, niin minä tulen jälleen ja otan teidät tyköni, että kussa minä olen, siellä pitää myös teidän olevan. Aamen. Vapahtajamme Jeesus lohdutti näillä kauniilla sanoilla pelkääväistä opetuslasten joukkoa. Saakoon taivallinen Jumala henkensä kautta olla meitä tässä hetkessä lohduttamassa. Tämä on teksti, joka monasti on näin seurojen loppupuolellakin otettu esille. Mutta tämä on myös teksti, minkä me monasti saamme kuulla siellä hautajaisjuhlassa, kirkossa siunaustilaisuudessa. Se on hyvin lohduttava teksti. Se puhuu murheesta, mutta se puhuu myös taivaan ilosta. Me veljet ja sisaret tiedämme sen, miten me elämme kuoleman varjon maassa. Ja miten kuolema, se on joka hetki läsnä meidän elämässä. Ja me myös näemme sen, että meillä ihmisillä ei ole mitään mahdollisuutta siihen, että me luotettaisiin omaan elämään. Se on taivaan Jumalan kädessä. Psalmin kirjoittaja toteaa, sinun silmäsi näkivät minut jo idullani. Kaikki on sinun kirjasi kirjoitetut. Ennen kuin olin elänyt päivääkään, olivat kaikki päiväni luodut. Turvallinen on se näköala. Se on Jumalan tiedossa, veljet ja sisaret, meidän jokaisen elinkaaremme. Sinä nuorikin Jumalan lapsi. Sinä saat suunnitella ja miettiä sitä tulevaisuutta, mutta saat samalla myös uskon kautta nähdä sen, että sitten kun Jumalan aika tulee, se saattaa tulla juuri silloin, kun sitä vähiten odotamme. Niin silloin se meidän elämän kaaremme kulkee
siihen loppuhetkeen, minkä Jumala on asettanut. Kuolema on asia, mikä pysäyttää meidät aina. Me emme voi siihen valmistautua ja varautua, vaikka kuinka sitä odottaisimme siellä sairasvuotenkin äärellä. Se sittenkin yllättää. Viime syksynä saimme olla saattelemassa läheistä vanhusta sinne iäisyysmatkalle. Siinä kun sitten saavuimme, tuli tieto, että enkelit ovat käyneet. Saavuimme siihen kylmenevän savimajan äärelle. Tuntui siltä, että siinä oltiin pyhän asian äärellä. Kuolema on pyhä asia. Siinä nousee kunnioitus ihmisen ainutkertaisuuteen. Oli se ihmisen elämä sitten lyhyt tai pitkä. Se on Jumalan luoma. Ja me tiedämme, miten kuolema aina nostattaa kyyneleitä. Ne ovat toisaalta kiitollisuuden, mutta ne on myös kaipauksen kyyneleitä. Ne on ilon ja armollisuuden kyyneleitä. Monasti siinä saamme nähdä, miten ajan vaivat jäivät taakse. Kipu, jonka ihminen joutuu kokemaan, niin että sinne savimajan ikkunan laudalle silmäkulmaan jää kyynel viimeisistä taisteluista, niin se sittenkin on armollinen hetki. Silloin me pääsemme ajasta iäisyyteen. Kun siinä savimajan äärellä siellä katselin sitä vanhusta, tuli mieleen ajatus. Mitä ihminen kokee, näkee ja tuntee siinä hetkessä, kun sydän pysähtyy. Sionin laulejakin kyselee, kuinkahan se hetkeni ihana lie, kun enkel mut taivaaseen vie ja laskee mun sieluni siunattuna autuudesta iäti nautitsemaan. Tai toisaalla Sionin laulu myös toteaa, se aika ompi ihana, kun jää pitämään myrskyn maa. Se veljet ja sisaret, me emme voi kuvitella sitä hetkeä, mikä kerran me jokainen sitten koemme. Me emme tiedä siitä. Raamattu puhuu hyvin vähän tästä asiasta. Toisaalta Jeesus siinä Latsaruksen tapauksessa vähän raottaa sitä ajallisuuden ja iankaikkisuuden rajaa. Me muistamme sen Jeesuksen opetuksen. Siellä oli rikas mies, eli kaikessa yltäkylläisyydessä. Mutta sitten oli myös se uskovainen veli, köyhä kerjääjä. Raamattu kertoo, rikas mies kuoli ja haudattiin. Siellä varmaan pidettiin komiat hautajaiset, pidettiin kauniita puheita. Sitten todettiin, miten Latsarus kuoli. Hänet vietiin enkeleiltä Abrahamin helmaan. Tuskin edes pidettiin hautajaisia, saatika puheita, mutta kuitenkin osa Latsaruksella oli onnellinen. Enkelit nouti väsyneen. Tämä veljet ja sisaret lohduttaa meitä tässä ajassa, jossa me elämme. Se lohduttakoon sinua, rakas sanankuulija, joka ehkä siellä sairaalan vuoteella näiden asioiden kanssa olet paininut. Me tiedetään se, että kuolema on viimeinen vihollinen, jonka me kohtaamme. Mutta siellä Pietari kirjoittaa, miten Jumala, hän meitä valmistaa, vahvistaa, tukee ja perustaa. Sittenkin niissä kuolineen kamppailuissakin, vaikka olisit yksin sairaalan valkoisten seinien sisällä, sinä et sittenkään ole yksin. Siellä Herra Jeesus Kristus, hänen henkensä kautta on sinun lähellä. Siellä on enkelit valmiina taivaassa lähtemään noutamaan väsynyttä taivaan kotiin. Ja on veljet ja sisaret tärkeää se, että me käymme silloin, kun vielä on aikaa. Siellä sairaalassakin aivan niin kuin oppimassa niitä sairaita ja saamaan itsekin monasti vahvistusta. Se lähti ja kaipaa lähelleen läheisiä,
saattajia. Viime syksynä saimme myös olla saattelemassa rakasta veljeä iäisyysmatkalle. Aina kun siellä kävin sairaalavuoteen äärellä, se vierailu päättyi evankeliumilla siunaamiseen. Hän halusi nojata tähän evankeliumin matkasauvaan. Ja hän sitten totesi siellä omille rakkailleen, kun se lähtöhetki tulee. Vaikka jos hän on niin heikossa kunnossa, että enää ei jaksa pyytää evankeliumia, niin siunatkaa häntä. Tämä evankeliumin matkasauva, se oli se viimeinen turva. Ja näin sai sitten tapahtua. Evankeliumin saattajana veli sai siirtyä ajasta iäisyyteen. Muistan myös vuosia sitten, minkä olen monasti saarnoissa muistellut. Se meidän rakas naapurin mummo. Elettiin vuosikymmenen siinä vierekkäin. Hän oli todella hyvä ihminen, jos me näin ajallisesti voimme sanoa. Mutta oli sellainen kirkko-uskovainen. Monasti ajattelin sitä, että jospa jo saisi jonkun sanan sanottua. Sitten mummu sairastui. Menimme käymään siellä sairasvuoteella. Muutama ajallinen asia siinä vaihdettiin. Sitten kysyin häneltä, että onko hän kuullut tästä meidän uskosta. Niin ajatelkaa, se mummu sanoi. Hän on vuosikaudet rukoillut Jumalaa, että hän saisi teidän kanssa tästä puhua. Me taas oltiin omalta puolelta ajateltu. Ei jakseta puhua. Se on niin kirkko-uskovainen, oma vanhurskas. Tuskin se ymmärtää. Mutta nyt tuli hetki. Jumala oli kuullut rukoukset. Ja voi miten oli helppo sitä taivaan siementä kylvää valmiiksi muokattuun maaperään. Kun sinä saimme olla siunata tätä mummoa. Ensimmäinen kysymys. Saanko sinne teidän seuroihin tulla myös muut? Heti tuli halu tulla Jumalan lasten yhteisille kokoontumisille. Katselin siinä mummon haurasta olemusta. Ajattelin mielessäni, kyllä se rakas vanhus, se taitaa olla ne taivaan seurat, missä sinä seuraavan kerran olet koolla. Eikä mennyt montaa päivää, kun enkelin siipi aamuyöllä kosketti maata. Enkeli tuli vierelle, sanoi, että lähdetään taivaan juhliin. Näin Jumala meitä täällä saattaa ja kuljettaa sinne kohti taivaan kotikunniaa. Me tiedämme kuitenkin sen, miten kun me olemme tiellä ja matkalla. Voi miten monasti tämä matka saattaa ahdistaa. Se virren tekijäkin laulaa. Täällä kylväen kyyneleitä, murheen teitä, kilvoitellen kulkivat. Ei he enää itke siellä, niin kuin tiellä. Itkivät he kulkeissaan. Se kerran veljet ja sisaret, se itkun kyynelä, se vaihtuu ilon kyyneleeseen. Meillä on hyvää edessäpäin. Tämä Jumalan valtakunta, tämä on turvallinen valtakunta asua. Jumala pitää meistä huolen. Meidän ei tarvitse tässäkään päätösseuroissa kääntää katsetta sinne omaan sydämeen. Ei tarvitse ajatella sitä maanantai-aamun aikaista herätystä, töihin lähtemistä. Ei tarvitse, vaan sinä veljeni ja sisareni. Sinä saat kääntää katseesi tässäkin hetkessä. Uskon alkajan ja päättäjän Herran Jeesukseen Kristukseen. Siinä on meidän turvamme. Hän tietää meidän elämämme vaiheet. Ja se saattaa olla niin, että sitä maanantai-aamua, sitä ei kaikille meille edes koita, vaan se maanantai-aamu vaihtuu iankaikkisuuden aamuksi. Mutta se, mikä on tärkeää, että me olemme täällä valmiita lähtemään. Jos se kutsu tulee, niin me olemme valmiit lähtemään. Me monasti epäilemme tätä. Olenko minä tällä oikealla tiellä? Siellä psalmin kirjoittajakin toteaa. Tutki minua Jumala. Katso sydämeeni. Koettele minua Jumala. Katso ajatuksiani. Katso, jos olen väärällä vieralla tiellä. Johdata minut ikiaikojen tiellä.
tässä iki-aikojen tiellä sinä, veljeni ja sisareni, minun kanssa saamme olla vaeltamassa. Ja tämä, että sinä veljeni ja sisareni, saat istua siinä seurapenkissä, istua ja uskoa. Se on ääretön Jumalan rakkaus. Jumalan lahja, minkä olet sydämellesi saanut. Siitä Raamattu kirjoittaa, miten se on suuri voitto olla jumalinen ja tyytyä onneensa. Tai toisaalta apostoli Johannes, kun hän oli siellä Patmos-luodolla. Hän näki sen ihmeellisen taivallisen näyn. Siellä kirjoitettiin seurakunnan enkeleille kirjeet. Jokainen kirje päättyy, jolla korva on se kuulkoon, mitä henki seurakunnalle sanoo. Sitten siellä todetaan esimerkiksi Pergamonin seurakunnalle, enkelille, joka voittaa. Sen minä annan syödä sitä salatusta mannasta. Annan hänelle todistuksen ja sillä todistuksella uuden nimen, jota ei yksikään tiedä, vaan se, joka sen on saanut. Tai Sardin seurakunnan enkelille todettiin, joka voittaa. Se pitää valkeilla vaatteilla puettamaan. Ja en minä pyyhi hänen nimensä elämän kirjasta. Ja minä tahdon hänet tunnustaa Jumalan ja ihmisten edessä. Eikö ole, veljet ja sisaret, paljon luvattu? Mikä on se salattu manna? Se on se taivaan evankeliumi. Sitä ei tiedä muuta kuin se, joka sen on saanut sydämelleen kätkeä. Tämä maailma sitä ei ymmärrä, mutta sinä, veljeni ja sisareni, sinä tiedät sen. Joskus kun meidän elämämme on oikein ahtaalla, olemme siellä alapauloilla. Tuntuu, että kotimaan ihana ranta on sumun peitossa. Ja kun siihen saamme rakkaan matkaystävän lohduttamaan, virvoittamaan tällä taivaan evankeliumilla, niin silloin se tuntuu todella siltä salatulta mannalta. Se on niin kuin siellä Maria voitelee Jeesuksen ennen Jeesuksen kärsimistä kallilla voiteella. Siellä kerrotaan, miten voiteen haju, hyvä tuoksu levisi huoneeseen. Ja se hyvä tuoksu on se evankeliumin tuoksu. Saakon se tänäkin iltahetkenä, veljet ja sisaret, olla leviämässä tänne tähän seurateltaan. Leviitköön se tämän alueen ulkopuolelle. Leviitköön se sinne lähettimien äärelle, vaikka kuinka kaukana. Sinä, veljeni ja sisareni, kuuntelet, niin tämä evankeliumin tuoksu, se haluaa sinua lähestyä. Sinua olla rohkaisemassa, turvattomassa tällä tiellä ja matkalla. Täällä tekstissämme Jeesus näkee sydänten tutkijana opetuslasten sydämeen. Älköön teidän sydämenne murheellinen olko. Tänäkin päivänä, tässä lähtöhetkessä, tässä ja nyt, taivallinen Jumala haluaa meitä murheellisia olla lohduttamassa. Ja haluaa näillä kauneilla sanoilla, mitä Jeesus täällä toteaa. Hän toteaa, jos te uskotte Jumalan päälle, niin uskokaa myös minun päälle. Näin me, veljet ja sisaret, haluamme uskoa. Me haluamme rakastaa Jeesusta, taivaan Jumalaa. Ja miten tämä sitten tapahtuu? Jeesus toteaa, joka minua rakastaa, se pitää minun sanani. Ja minun isäni rakastaa häntä. Ja me tulemme hänen tykönsä ja asumme hänen tykönänsä. Herra Jeesus Kristus, hän henkensä kautta, veljeni ja sisareni, hän asuu juuri siellä sinun sydämessäsi. Me monasti tätä epäilemme, mutta se on näin, niin kuin Pyhä Sana kirjoittaa. Me saatamme seurapenkissä katsella, että kyllä nuo muut, mutta miten on minun laita? Saapuuko se minun purteni milloinkaan sinne autuuden satamaan? Mutta älä, veljeni ja sisareni, älä epäile, usko ainoastaan. Sitten Jeesus vielä lohduttaa kauniisti. Minun isäni huoneessa on monta asuinsijaa. Jos ei niin olisi, niin minä sanoisin teille, minä menen valmistamaan teille sijaa. Voi miten kauniisti Jeesus lohduttaa. Ajattele, veljeni ja sisareni, siellä taivaan kotikunniassa. Siellä on paikka myös sinulle.
Kerran me saamme nähdä sen, minkä apostoli Johannes näki siellä ilmestysluodolla, kun hän kirjoittaa. Minä näin suuren valkean istuimen ja sen päällä istuvan, jonka edestä taivas ja maa pakeeni. Minä näin sekä suuret että pienet seisovan valtaistuimen edessä ja kirjat avattiin. Toinen on elämä ja kuolleet tuomittiin siitä, mitä kirjoissa kirjoitetut on. Mikä on tämä kirja, mikä avataan? Se on se tunnon tilikirjat. Kerran ne avataan. Me emme omalta puolelta ole mitään tähän ansainnut, mutta kun siellä meidän nimemme perässä on kuittaus, synnit on anteeksi. Silloin meidän nimemme on siellä elämän kirjassa. Silloin me saamme seistä siellä valtaistuimen oikealla puolella. Saamme olla kuulemassa ne kauniit sanat. Tulkaa minun isäni siunatut. Omistakaa se valtakunta, joka teille on valmistettu maailman alusta alkaen. Näin paljon meillä on luvattu. Ja Jeesus vielä lupaa meille tämän päivän Jumalan lapsille. Ja vaikka minä menen pois valmistamaan teille sijaa, niin minä tulen jälleen ja otan teidät tyköni, että kussa minä olen, siellä pitää myös teidän olemaan. Eli Herra Jeesus Kristus, hänen henkensä kautta on täällä meillä läsnä. Hän on täällä jakamassa meillä sitä taivaan leipää. Se taivaan virrat, ne on vuolana virtaneet täällä ja ne virtaa edelleen. Ja kun me täällä uskomme, tämä usko, se on todellisuutta, mitä toivotaan, sen näkemistä, mitä ei nähdä. Eli usko sisältää tämän toivon. Sionin laulaja laulaa. Niinpä uskon silmä kantaa yli matkan myrskyisen. Katsellessa rauhan rantaa, kaipu täyttää sydämen. Saavu kohta määränpää, silloin tyyntyy myrskysää. Tämä kaipu, veljet ja sisaret, eikö se ole meillä kaikilla? Vaikka me saamme elää ja nauttia tässä ajassa, missä me olemme. Saamme tehdä työtä, opiskella ja tehdä kaikkea hyvää tässä ajassa. Mutta eikö kuitenkin ole niin, että meillä on se taivas ikävä? Se, että jos minä silmäni tänä iltana ummistan, että minä avaan ne sitten siellä kirkkauden maassa, siellä taivaan ihanuudessa. Sionin laulaja niin monessa kohtaa laulaa tästä taivaan ihanuudesta. Siellä se virsikin laulaa, miten sydämessä soi jo ääni, taivaan kiitos sävelten. Toivossa nyt nostan pääni, uutta maata tähyillen, uutta virttä Karitsalle, siellä sitten veisataan, ylistystä Jumalalle, väsymättä milloinkaan. Ja se, että nämä seurat päättyvät, se on tätä arkielämää, missä me elämme. Niin kuin siitäkin Sionin laulaja niin kauniisti laulaa, on morsialla Jeesuksen ehtoolla itkua, kun täällä saa vain hetkittäin yhdessä kulkea, mutta sitten se jatkaa. Vaan onpa aamu koittava, suloisa lauluineen, kohtaamme rauhan rannalla, jää maailma vaiheineen. Siellä veljet ja sisaret, siellä me kohtaamme toisemme, siellä me kohtaamme kaikki ne rakkaat, mitkä on täällä uskossa nukkuneet. Olemme monasti kyselleet sitä, että minkälaista on taivassa. Tunnemmeko me siellä toinen toisemme? Me Raamattujen jälkeen sanomme, me tunnemme. Siitä kertoo se kirkastusvuori, millä Pietari, Johannes ja Jaakob, he tunnistivat siellä Mooseksen. Mooseksen, joka oli elänyt lähes 1000 vuotta aiemmin. He tunsivat Eliaan, joka oli elänyt 600 vuotta aiemmin. Eli se kertoo siitä, tämä kirkastusvuoren tapahtuma, kun se avaa sitä iankaikkisuuden ja ajallisuuden rajaa, kuoleman ja elämän rajaa, että me näemme siellä toisemme, me tunnemme siellä toisemme. Siellä me saamme yhdessä kiittää. Eikö veljet ja sisaret? Meillä ole hyvää edessäpäin. Sen tähden tänäkin iltana, tässä hetkessä, sinä veljeni ja sisareni, sinä murheen murtama, sinä, joka olet katsellut näissä seuroissa sitä omaa sydäntäsi, murehtinut, miten jaksan, kestänkö? Sinä ison perheen isä ja äiti,
Saatat huokaista siellä ajallisten paineiden keskellä. Saatat huokailla sitä, kun sä näet sen, että siellä kurkihirren alla on muukin opettaja kuin se Jumalan armo. Siellä sielun vihollinen tekee työtään. Saatat murehtia niitä rakkaita läheisiä, jotka ovat tämän valtakunnan jättäneet. Älä sinä murehdi. Ei meidän tarvitse kenenkään murehtia täällä, vaan me saamme tänään tässä hetkessä, tässä ja nyt, nostaa katsemme uskona alkajan ja päättäjään. Ja sinulle, veljeni ja sisareni, vaikka te edes jaksaisi pyytää, saat turvallisesti sillä paikalla, missä istut. Niissä tuntemisissa, missä istut, saat ylentää sydämesi, uskomaan kaikki synnit, viimeiset epäilykset ja kiusaukset anteeksi Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Synnit anteeksi. Saat Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. On lupa uskoa synnit anteeksi. Ja siunatkaa siellä toinen toisen Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Siunatkaa siellä kotimatkalla, autossa, jossa olette matkalla. Siunatkaa siellä kotikiusausten keskellä. Siunatkaa siellä tällä kalleimmalla evankeliumilla. Sillä tämä Jumalan evankeliumi, se on Jumalan voima. Itse kullekin sen uskovalle autuudeksi. Ei tarvitse omiin voimiin jäädä luottamaan, vaan saa luottaa Jumalan voimiin. Näin turvallista matkaa. Veljet ja sisaret, meidän on hyvä tehdä. Ja meidän on aivan hyvä päätellä näitä seuroja. Mutta myös muistaa se, että kerran on sellaiset seurat. Ei tarvitse lähteä kotiin. Ei tarvitse pakata mitään. Ja että sinne seuroihin, sinne pääsee kaikki. Nekin, jotka eivät tänne ajallisen esteiden takia päässeet. Ne pääsevät sinne taivaan seuroihin. Sitä kohden me saamme turvattuna, siunattuna jäädä kulkemaan. Ja sinä, veljeni ja sisareni, ylennä sydän. Vaikka te edes jaksaisi pyytää, niin laita käsi sinne vierellä istuvan olkapäälle. Pyydä evankeliumia. Saat turvattuna uskoa syntisi, matkan vikasi ja virheesi anteeksi. Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Itsekin haluaisin, kun tässä kotimatkalle lähden, niin on ollut ilo palvella täällä ja ilo olla täällä Jumalan lasten juhlassa. Muutama päivä viettää tällaista juhlaa korvessa. Täällä elävien vesilähteiden äärellä. Täällä Jumalan virran äärellä. Mutta se sydän kuitenkin kaipaa evankeliumia. Saako minä jäädä uskomaan omat syntini anteeksi? Haluun minulla on uskoa yhdessä teidän kanssa. Ja tämä Jumalan veden virta, se kulkaa virtaa niin matalalla, että se kaikkein laitimmaisimmankin tuntoinen. Sinä, joka aivan epäilet sitä, että olenko uskomassa. Sinä olet uskomassa. Sinä saat turvattuna jäädä uskomaan. Ja taivaan Jumala, hän pitää meistä huolen. Hän kuljettaa meitä tämän vieraan maan päällä. Näin turvallista valtakuntaa me saamme asua ja näin turvallisesti jäädä uskomaan Jumalasta hyvää. Jumala meitä täällä hoitaa, kuljettaa ja vie kerran perille taivaan kotikunniaan. Näin me saamme jäädä Jumaleen hänen armosanansa huomaan. Jeesuksen nimeen. Aamen. Äskeinen puhuja oli Ilmari Korhonen. Laulamme virren 330. Virren jälkeen päätössanat ja loppurukouksen pitää päätoimikunnan puheenjohtaja veljemme Harri Hyväri Muhokselta. Virsi 330.
olkoon teille ja rauha Jumalalta, meidän Isältämme ja Herraltamme Jeesukselta, Kristukselta. Näiden päätössanojen aiheeksi pyydän lukea Paavalin kirjeestä Filippiläisille sen luvusta 4, alkaen jakeesta 4 ja siitä jakeeseen 7. Sanat kuuluvat Jeesuksen nimeen. Iloitkaa aina Herrassa, sanon vielä kerran, iloitkaa. Tulkoon teidän lempeytenne kaikkien ihmisten tietoon, Herra on jo lähellä. Älkää olko mistään huolissanne, vaan saattakaa aina se, mitä tarvitsette, rukoillen, anoen ja kiittäen Jumalan tietoon. Silloin Jumalan rauha, joka ylittää kaiken ymmärryksen, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne niin, että pysytte Kristuksessa, Jeesuksessa. Aamen. Tässä meillä alkaa päättyä nämä Ranua opistoseurat ja me järjestäjät olemme tässä noin 1,5 vuotta olleet näitä seuroja valmistelemassa ja suunnittelemassa. Ja viime kesänä olimme oppimassa täällä seurojen aikana ja sitten olimme purkamassa viime kesän seurat. Ja jos ajattelee tätä ajanjaksoa, valmistelua ja nyt sitten seurojen toteutusta, niin mikä on päällimmäisenä mielessä, niin on kiitollisuus. Kiitollisuus siitä, että taivaan Isä on siunannut nämä seurat runsaasti. Haluan myös kiittää monia tahoja, jotka ovat auttaneet, että nämä seurat on ollut mahdollista järjestää. Monet yhteistyötahot ovat auttaneet, että yleisöseuroja pystytään järjestämään. Me olemme saaneet apua Ranuan kunnalta ja seurakunnalta. Ja ehkä näissä seuroissa erityisesti olemme huomanneet sen, että Ranua Infra, joka tänne toimittaa veden, on hyvin tärkeä yhteistyökumppani meille. Me saatamme pitää monia näitä asioita ikään kuin itsestään selvinä, että me saamme vettä ja sähköä ja meillä on tiestöä ja turvallisuutta ja niin edespäin. Tänä kesänä me olemme huomanneet, että nämä asiat ei olekaan itsestään selviä, vaan siellä on monia tahoja, jotka mahdollistavat meidän elämän täällä isänmaassamme. Haluamme näistä kiittää. Monet tavaran toimittajat myös mahdollistavat seurojen järjestämisiä se, että me pystymme näissä olosuhteissa elämään hyvin elämää muutaman päivän ajan. Teitä haluamme kiittää. Myös viranomaiset ovat auttaneet näiden seurojen suunnittelussa ja järjestämisessä. Ja teitä myös haluamme kiittää. Myös te ranualaiset, jotka vuosittain saatte tänne vieraaksi moninkertaisesti oman kunnan asukasmäärän, niin teitä haluan kiittää siitä avusta ja ymmärryksestä, mitä meitä kohtaan olette osoittaneet. Lämmin kiitos teille kaikille. Tänä vuonna näitä seuroja on ollut järjestämässä Vaalan, Utajärven, Muhoksen, Laitasaaren, Tyrnävän, Murron, Kellon, Haukiputaan, Jokikylän ja Iinrauhan yhdistykset. Näistä rauhayhdistyksistä monet ovat osallistuneet valmistelutyöhön, ovat olleet toimikuntien jäseninä, vastuuhenkilöinä
ja työvuoron tekijöinä näissä seuroissa. Lämmin kiitos teille jokaiselle. Olemme saaneet näissä seuroissa iloita siitä, että monet nuoret ovat olleet työvuorossa ja vastuutehtävissä. Te, jotka olette käynyt tuolla grillillä tai olette syönyt makkaraperunoita tai pizzaa, olette saattaneet huomata, että siellä on ollut paljon nuoria tekemässä sitä työtä. Ja monissa muissa tehtävissä, jäätelön myynnissä tai roskien keruussa tai monissa tehtävissä on ollut paljon lapsia ja nuoria työtehtävissä. Ollut todella suuri ilo seurata sitä työn iloa ja innostusta, mikä teillä on ollut. On myös monia semmoisia tehtäviä, mitkä ei näy päälle päin. Joku saattaa tehdä sellaista työtä, jossa hän on aivan yksin ja saattaa miettiä, että huomaakohan kukaan edes tätä työtä, mitä minä olen tehnyt. Ja on saattanut olla epäilyksiä ja kiusauksiakin sen asian suhteen. Voitte kyllä luottaa siihen, että kaikki tehtävät ovat olleet tärkeitä ja kaikkien työpanosta on tarvittu. Haluan teitä jokaista olla kiittämässä näistä palveluksesta, mitä olette osoittaneet seurojen järjestelyssä. Monia lahjoja näissä seuravalmistelussa on tarvittu. Ehkä erityisesti huomattiin eilen, kun kaikki ei mennytkään suunnitelmien mukaan. Jouduttiin keksimään uusia ratkaisuja, että mitenkä vessat saadaan vedettyä tai miten saadaan ruokaa jaettua ja valmistettua tai miten saadaan ehtoollinen jaettua, kun meillä ei olekaan puhasta vettä saatavilla. Niin löytyi sisaria ja veljiä, joilla oli taitoa ja intoa ja halua olla auttamassa näissä tilanteissa. Jumala on kyllä palkitseva teidän vaivan näkönne. Mutta vielä haluan yhden kiitoksen sanoa teille seuravieraille, jotka olette tullut näihin seuroihin. Tuossa torstai-aamuna me oltiin täällä muutama päivä oltu jo talkoissa ja erään veljen kanssa sitten keskusteltiin, että meillä on vielä semmoisia epäilyksiä, että tuleekohan tänne seuravieraita. Niin ette tiedä kuinka sykähyttävää se oli, kun sitten alkoi tulla asuntovaunuja ja asuntoautoja ja henkilöautoja ja seuravieraat te tulitte paikalle. Te olette tehnyt näistä meidän seuroista Jumalan kansan juhlan, jota me olemme saaneet viettää täällä Ranua-opistolla. Täällä on monilla lahjoilla kerrottu hyvästä Jumalasta. On kerrottu siitä, kuinka ihminen tulee Jumalan lapseksi ja siitä, kuinka me säilymme Jumalan lapsena. Itse taivaan Jumala on ollut näissä läsnä, niin kuin se Jeesus lupasi, että missä 2 tai 3 kokoontuu minun nimeeni, siellä minä olen teidän keskellänne. Niin mekin on saatu kokea se, että näissä seuroissa itse Herra Jeesus on ollut täällä läsnä. Hän on ollut antamassa Pyhän Hengen kautta sanoja sanan palvelijoille. Ja hän on antanut vastaanottajille, kuulijoille, täällä paikan päällä seurateltassa tai siellä seurakentällä tai eri viestimien välityksellä, jotka olette olleet kuuntelemassa. Niin hän on myös teidän sydäntä ollut avaamassa ja ollut lohduttamassa teitä tällä taivaan tiellä. Oli erityisen sykähyttävää tässä
päivällä, kun täällä oli pyhäkoulu. Ja teltta oli täynnä lapsia ja lasten vanhempia. Ja kuinka te seurasitte pyhäkoulua ja lauloitte innolla. Niin tuli sellainen tunne, että kyllä näitä seuroja kannattaa järjestää. On kannattanut järjestää tänä kesänä. Kannattaa järjestää tulevinakin kesinä. Tässä tekstissä, jonka Paavali kirjoitti filippiläisille, tämä alkoi sanoilla, että iloitkaa aina Herrassa. Sanon vielä kerran, iloitkaa. Mistä se ilo tulee? Paavali kirjoittaa galatalaisille, kertoo hengen hedelmistä. Niin sillä ensimmäinen hengen hedelmä oli rakkaus. Ja toinen hengen hedelmä oli ilo. Että kuinka se elävä usko, kun ihminen on saanut synnit anteeksi, niin kuinka se tuottaa iloa. Ja tässä vielä sanottiin, että ilotkaa aina Herrassa. Tässä meillä on paljon ajallisiakin asioita, mistä me saamme olla iloisia. Me saamme olla iloisia, kun me näemme ystäviä, kun meillä on mukavaa, tai kun hyviä asioita meille tapahtuu, niin me olemme iloisia. Ja näissä seurajärjestelyissäkin me olemme monesti saaneet iloita ja nauraa hyviä ystävien, matkaystävien kesken. Mutta Paavali puhuu vielä jostakin isommasta ilosta tässä tekstissä. Hän puhuu, että iloitkaa aina Herrassa. Mitä se oikein tarkoittaa? Eikö se tarkoita sitä, että kun me olemme saaneet uskoa, niin sieltä tulee se semmoinen aidoin ilo, mitä me voimme kokea. Kun meillä on synnit anteeksi, me saamme iloita. Kun me saamme olla sanan kuulossa näissä seuroissa, me saamme iloita. Kun me saamme tavata matkaystäviä omassa kodissa tai saamme vierailla toisten matkaystävien tykönä, niin me saamme iloita. Raamatussa myös kerrotaan siitä, että kun joku ihminen, joka on kadottanut elävän uskon, kun hän löytää jälleen kotiin, saa synnit anteeksi, niin kuinka siitä tulee todella suuri ilo. Ensinnäkin se ihminen itse iloitsee siitä. Toiseksi ne toiset uskovaiset iloitsee. Eikö ole tällainen kokemus, että kun me näemme ja kuulemme siitä, että joku ihminen on saanut parannuksen armon, niin me tulemme iloiseksi siitä. Ja sitten vielä sanotaan, että itse taivaan enkelitkin siitä iloitsevat. Näin suuri ilon ja onnen asia on se, että me olemme Jumalan lapsia. Aina ei tunnu niin iloiselta ja onnelliselta elämä. Ja saattaa tuntua se, että vaellus Jumalan lapsenakin, ei me aina siinä niin hyvin onnistuta. Synti meihin tarttuu ja tekee matka hitaaksi. Monenlaiset epäilykset ja kuormat on meidän matkan tekoa hidastamassa ja rasittamassa. Meillä saattaa olla ajallisia vaikeuksia terveyden tai toimeentulon tai monia asioiden kautta. Ja ne on ikään kuin himmentämässä sitä meidän iloamme. Mutta eikö ole näin, rakkaat ystävät, että kun me pääsemme Jumalan sanan kuuloon ja Jumala meidän sydäntämme lämmittää ja me saamme uskoa evankeliumi omalle kohdallemme, niin se ikään kuin uudestaan kirkastuu se meidän näkymä
rupeaa näyttää, että kyllä se tie tästä eteenpäinkin johtaa. Ja me olemme matkalla kohti taivasta. Mutta me uudestaan ja uudestaan tarvitaan sitä tällaista vahvistusta meille itsellemme. Aivan niin kuin se Israelin kansa, kun he olivat korven matkalla, niin heille annettiin mannaa syötäväksi. Ja he saivat sitä mannaa joka päivä, päiväannoksen kerrallaan. Niin se on tämä matka Jumalan lapsenakin, että me päivän matka kerrallaan tehdään matkaa. Jos me ajatellaan omaa elämäämme ja mietitään sitä, että meillä saattaa olla pitkäkin matka edessä, niin saattaa tulla epäilyksiä, että säilynköhän minä uskomassa. Kun minä niin monesti lankeaa syntiin. Minä olen niin heikko tässä ja tässä asiassa. Minun luonne on tämmöinen, että minä helposti suutun ja sanon sellaisia sanoja, jotka ei ole sopivia. Niin me uudestaan ja uudestaan saadaan korjata asioita ja uudestaan me saadaan uskoa. Paavali kirjoitti näille filippiläisille tälläkin tavalla, että älkää olko mistään huolissanne, vaan saattakaa aina se, mitä tarvitsette, rukoillen, anoen ja kiittäen Jumalan tietoa. Eikö ole hyvin sanottu? Mutta ei se niin helppoa noudattaa, että älkää olko mistään huolissanne. Kyllä meillä monia huolia tässä elämässämme on, mutta Paavali kehottaa, että me saamme kertoa näistä asioista Jumalalle taivaan Isälle. Ja Jumala on luvannut vastata. Suviseurapuheessa eräässä puheessa kuulin, kuinka puhujaveli kertoi siitä, että oli suuria epäilyksiä ja tuntui, että seurahalutkin oli vähentynyt. Ja häneltä oli kysytty, että oletko rukoillut. Ei hän ollut muistanut rukoilla. Mutta se kehotus muistutti, että kannattaa rukoilla ja hän rukoili ja hänelle vastattiin. Jumala vastasi. Olen myös kuullut siitä, kuinka eräältä kehitysvammaiselta lapselta oli kysytty, että kuuleeko se Jumala rukoukset? Ja hän oli vastannut, että kyllä Jumala kuulee rukoukset. Ja sitten oli kysytty, että no vastaako se Jumala? No oli sanonut, että kyllä vastaa. Ja sitten oli kysytty, että no miten se vastaa? Miten se Jumala vastaa sinun rukoukseen? Tämä lapsi oli sanonut, että Jumala vastaa rauhalla. Näin se Jumala vastaa meille, että me saamme meidän levoton mielemme rauhoittua. Tässäkin tekstissä sanottiin näin, että kun tuossa ensin Paavali kehotti kertomaan asioista Jumalalle, niin sitten Paavali kirjoittaa, että silloin Jumalan rauha, joka ylittää kaiken ymmärryksen, varjelee teidän sydämenne ja ajatuksenne niin, että pysytte Jeesuksessa, Kristuksessa. Silloin Jumalan rauha tulee meihin. Eikö ole ihmeellinen asia? Näin meidän näissäkin seuroissa me olemme saaneet olla tällaisella keitaalla, jossa me emme saaneet paljon olla ruokapöydän ääressä. Olemme saaneet kuulla Jumalan sanaa ja olemme saaneet siitä sielullemme ravintoa. Me on saatu täällä kuulla evankeliumia, kuinka on lupa uskoa synnit anteeksi. Niin nytkin on lupa uskoa synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Jeesuksen nimessä ja veressä on lupa uskoa synnit anteeksi. Tämä evankeliumi, se, että me omalle kohdalle saadaan uskoa synnit anteeksi, niin se on Jumalan voima
Paavali siitä kertoo, että se on Jumalan voima itse kullekin ihmiselle autuudeksi. Me ei olla siis täällä matkalla omalla voimalla, vaan me ollaan matkalla Jumalan voimalla. Mutta kun me nyt näistä seuroista olemme lähdössä kotia, niin saattaa tuntua, että se arki odottaa siellä. Ja saattaa olla, että on niitä elämän vaikeuksia ja kuormia, niin ne tulee uudestaan siellä esille. Saattaa epäilyskin tulla, että mitenhän minulle käy. Mutta me saadaan luottaa siihen, että se taivaan Jumala meitä kyllä varjelee ja antaa meille voimaa niin, että me kaikki kerran päästään taivaan kotiin. Ei me olla matkalla omalla voimalla, vaan Jumalan voimalla. Ja jos täällä seuroissa on, tai tämän sanan kuulossa on joku ystävä, joka koet, että sinulla ei ole synnit anteeksi, olet menettänyt Jumalan lapsen osan. Ja tuntuu siltä, että minä haluaisin uskoa. Nyt sinulla on lupa uskoa kaikki synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Kun sinä tämä usko haluat ottaa, tämä evankeliumi haluat ottaa vastaan, niin Jumala lahjoittaa sinulle uskon ja sinusta tulee Jumalan lapsi. Tässä tämä viimeinen lause tässä jakeessa oli, että niin, että pysytte Kristuksessa, Jeesuksessa. Tämähän se on meidän rukous se, että me kaikki pysyttäisiin Jumalan lapsena, yhtenä oksana siinä viinipuussa, josta Jeesus myös vertauksessa opetti. Ja me kyllä pysytään siinä, kun me halutaan uskoa omat synnit anteeksi, niin me kerran päästään perille taivaan kotiin. Niin rakas matkaystävä, ylennä sydämesi uskomaan kaikki synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja kalliissa maahanvuotaneissa sovintoveressä. Tämä evankeliumi on se voima, joka meitä kantaa perille taivaan kotiin. Täällä seurateltassa on paljon teitä lapsia ja nuoria. Vielä teille haluan sanoa, tuoda näitä taivaan terveisiä, että te olette siellä taistelussa ikään kuin eturintamassa. Ja sielunvihollinen teitä kohtaa hyökkää ahkerasti. Niin teillekin on tämä sama voima tarjolla. Te saatte uskoa kaikki synnit anteeksi Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Näin meidän on hyvä täältä lähteä kotiin ja turvallisesti ajella kotiin ja luottaa siihen, että taivaan Isä on meidän elämäämme siunaamassa ja varjelemassa. Onko minulla lupa uskoa omat synnit anteeksi? Minä haluan uskoa yhdessä teidän kanssanne Jeesuksen nimeen. Aamen. Yhdymme lopuksi Herran siunaukseen. Herra, siunaa meitä ja varjele meitä. Herra, kirkasta kasvosi meille ja ole meille armollinen. Herra, käännä kasvosi meidän puoleemme ja anna meille rauha Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Päätössanat ja loppurukouksen piti Harri Hyväri. Laulamme päätösvirren 344. Virsi 344.
Rakkaat seuravieraat, tulevan syksyn aikana Ranuan opistolla järjestetään lukuisia kursseja eri kohderyhmille. Elo-syyskuun vaihteessa on oikea lyhytkurssien superviikonloppu. Tällöin järjestetään nepsylasten vanhempien kurssi, luontokurssi eläkeläisille, aurinkokurssi kehitysvammaisille sekä maantiepyöräilykurssi. Syyskuussa on tarjolla kurssipäivystäjien perehdytystä, lokakuussa varttuneiden toiminnan vetäjien ja puolisoiden koulutus- ja virkistyspäivä sekä marraskuussa puhujien ja puolisoiden kurssi. Tutustu kurssitarjontaan ja ilmoittaudu osoitteessa lyhytkurssille.fi. Voit myös ehdottaa mieluisaa kurssia opiston nettisivujen kautta tai lähettämällä sähköpostia osoitteeseen kurssit@rakro.fi. Ranuan opistoseurat ovat päättyneet. Toivotamme kaikille turvallista ja siunattua kotimatkaa. Laulamme Sionin laulun 122. Jumalan rauhaa. Sionin laulu 122.